Kello on 10:15. Tänään on vappuaatto. Ollaan lähdössä Saminkaa melomaan tonne saaristoon. Miltä näyttää? Tää on tilaihme. Onko? Mahtuuks kaikki? Joo, ruuat vaan piti jättää pois. Se ei oo tärkeä osa tätä retkeä. Mihinkä me ollaan menossa? Gustavin saaristoa. Kattelee vähän tota. Katsotaan nyt mihin päin lähdetään. Länteen. Ainakin aluksi. Aika siistiä jo. Tää olisi nyt ensimmäinen yöpymispaikka. Tässä on maanomistajan luvalla, saataisiin ehkä pien nuotio tehdä tähän näin. Sen takia meillä on noin parit klapit mukana. Käydään kattoo vähän mitä näyttää ja tehdään sitten päätös, että jäädäänkö tähän vai jatketaanko eteenpäin. Eiks vaan? Joo. Tehdään niin. Punkkeja täällä on ainakin. Sen tietää. Kyllä tässä kelpaa. Joo. Tämäkin on semmoinen hyvä korvike tuolle nuotiolle. Olisi se ankea, jos lähtisi vaan pelkää kaasua. Joo. Tässä on sitä vähän pyromaani himoi tyydytetty. Joo. Ja vähän kirvelee silmät tässä puistuu. Niin joo. Tulee vähän sellainen olo, että on ollut reissu. Niin on. Mikäs ohjelmanumero tää on? Vappupäivän brunssi. Paistellaan pekonit ja kananmunat. Ja vähän pahdetaan leipää ja juodaan toiset kupit kahvia. Ja sitten lähdetään melomaan. Perinteinen vappusää. Joo. Mutta aika mukava. Nyt on ihan kiva. Nyt ei sano oikeastaan yhtään. Että vähän väliin tulee semmosia pieniä kuuroja, mutta ei se... Eipä se nyt ole taas hirveesti haittanut. Risukeittimellä on vaan aika kiva hei kukkailla hei. Avot, ai ai. On siinä. Kamat on pakattu ja nyt lähdetään sitten eteenpäin. Tänään saa ihan oikeesti meloa. Noni, millainen kenttäkeittiö tänään? Jaa, ruokajuoma, budvari. Sitten täältä löytyy ranskalaiset. Ja oi, täällä on ihan... Mitkäs burgerit meillä oli? Talon burgerit. Paljon sinne kanottiin mahtuu, kajakkiin mahtuu tavaraa. Joo. No, saadaan hyvin vertailtua, miten tää suhtautuu tuohon meidän omiin burgereihin. Niin no. Pitkälle ei päästy tuolla aamubrunssille.
Se oli vähän köykäinen tänään. Joo. Aha. Siitä. Ei muuta kuin hyvää vappua. Ai ai ai. Eiköhän tän jälkeen jakso meloa. Jep. Seuraavaan putikkiin. Juu. Tähän taisi loppu huoltopisteet. Nyt on muuten... Nyt on saariston paras burgeri käsillä. On viimeisen päälle. Nimi muistiin. Tää on kyllä kova, kun sämpylät ja kaikki kun tehdään ite, niin ei siinä ei voi kyllä epäonnistua. 3 tunnin pikku rypistys, niin ollaan perille. Vai 4? Jaha. Eikö se tuuttaa, kun se on lähes? Hyvin se lähtee polttaa ihan litimärkää risua. No siinä on siinä... Onks tarkoitettu, että se harjanauru pitäisi olla niinku sen tarpin niinku ulkopuolella? Niin siis joo, sillehän se on niin. Hyvää huomenta. Hyvin nukutti. Sadekin on näköjään lakannut ja aika kirkas ilma. Pikkasen tuulee. Ei mitään. Lähdetään tekemään aamupalaa. Mitäs täällä toisen herran leirissä? Ei mitään, tässä on aamuun pidelty 2-3 tuntia tässä tarpin alla. Vähän juteltu elämästä ja kyllä tässä kelpaa. Ei ole paluut enää telttaelämään, kyllä tää on niin mukavaa tää. Tietysti jos 30 metriä sekunnissa tuulee, niin sitten ehkä teltta on mukavempi, mutta kyllä tässä on mukava viettää leirielämää. Pikkuhiljaa varmaan täytyy tuohon aamupalalle lähteä taas. Saadaan päivä käyntiin. On tässä ollut mukava kuunnella vähän lintuja. Meillä on ollut molemmilla käytössä noin 4.5 × 3 metriä tarpit. Aika hyvä. Oo. Ei oo kauhean särmä tällä hetkellä, mutta kyllä tossa kelpaa olla. Jää tilaa vähän tavaroillekin kuivatella. Ja... Tuo on sen verran reilu, että siinä on hyvä tehdä ruuatkin kokkaa tossa tarpialla. Ja... Joo. Vielä kun vetäis ton harjanaru ihan kireelle, niin ois vähän särmempi. Tän kesän ensimmäinen hyttynen. Mä oon kans nähny jo muutamia joo. Voitais aamupalan jälkeen lähtee vähän Pitäisikö kattoo lähtäisikö vähän melomaan näitä lähialueita? Ehkä tuossa vois käydä vähän pyöriin. Kovan sumun lykkäs. Tätä voisi jo kutsua elämäksi. Onks kova setti? Vai mitä Seffi sanoo? Järjetön reissu taas. Ei voi muuta sanoa.
Ei tästä taas paljon parane. Sanattomaks vetää. Oh. Kanootit ja kuivapuvutkin kuivuu tässä samalla kun... Ei parane lähteä höntyilemään. Ei. Meillä on aikaa. Tästä se aamu lähtee käyntiin. Uskaltaaks tota edes purra? Muotka Lemmenjoki. Hukoi vuokkat jolme. Mitä muita? Sitten Ivalojoki. Niin, Ivalojoki. Siinä on 5 kovaa vaihtoehtoa. Niin, hammastunturi, niin, Ivalojoki. Kuukausi kullankaivuut, Lemmi. Samil tulee ihan viimeisen päälle kuksa. On se kova. Miten on päivä mennyt? Voisi sanoa, että aika hitaasti. On liikuttu ehkä sellainen 10 metriä tässä. Kiva pitää päivää. Kelikin alkaa selkeneen. Villin näköinen sumu on nyt tuolla. Aika rennosti on otettu. Vähän lueskeltu ja keitetty välikahveja. Kateltu ympärille. Tiirat kalastelee, mutta niillä on sama saalis kuin meilläkin. Tyhjä saa pyytämättäkin. Jotkut tulee kyttäämään, että onko meillä nuotio täällä vai mitä tää tapahtuu. Mut ne menikin tuossa noin tossa sumun keskellä, niin ajelin veneen kanssa ihan tyhjäkäynnille. Kivikon aivan läpi. Aivan tota ihan näkyvyys nollani tonne. Ja 5 minuuttia myöhemmin kuului 2 laukausta. Niin kivikkoiset vedet, että täällä ei niinku uskallais edes kirkkaassa kelissä ajella. Veneen kanssa. Ihan älytöntä. Ollaan tässä suojelualueen ulkopuolella. Noi tota, laukaukset kyllä kuuluu suojelualueelta. Nehän puhuu tossa vittu saaren toiseen puoleen. No. Mikäs nyt on tunnelma? Nyt on ihan hyvä tunnelma. Päästiin noista salametsästä sit vihdoin yli ja nyt... ei eron, mut yli. Ei. Ei oo nimittäin kaverit ja veneen kaa tullut takaisin. Me päätettiin, että se ei meitä paljon liikuta. Me aletaan viettää lauantai-ilta ja grillataan burgerit ja juodaan hyvät kahvit. Mietittiin, että yks laittaa tänään illalla tanssikengät jalkaan, kun tulee tänne seuraavaksi. Hämärä touhuu, mut... Niin se vaan menee. Mut kyllä. Routa possun kotiin ajaa. Jolle ei muuta, niin mä veikkaan, että kohta salametsästäjät on täällä pyytämässä burgeria. Joo. Lypyrtin baarista. Joo, olisi kyllä kiva tietää, että mitä pojat kävi metsästämässä. 4 laukauskuuluja. Joo. Nyt on ollut aika hiljaa. Viimeinen oli jo aika lähellä. Joo. Ja siitä. Jaha. 20. Joo. Avot. On hyvä. Noin.
Hyvää huomenta. Kova sumu edelleen jatkuu. Vakuupussi on päältä aivan litimärkä. Tuo kosteus tulee aika hyvin tästä riippumaton sisälle. Teipä se mitään. Tää oli nyt sitten viimeinen yö, niin ei tarvitse sinänsä kuivatella sitä varten. Aletaan pikkuhiljaa laittaa kamoja kasaan. Ja sit lähdetään melomaan mökkirantaa päin. Tänään mennään ehkä vähän eri reittiä takas. Sitten tulee ehkä vähän pidempi pätkä, mutta ei tarvitse ainakaan meloa tuota samaa reittiä tuota takaspäin. Näkee vähän uusia maisemia. Jos tuo sumun keskellä nyt jotain edes näkee. Se on kyllä ihan järjetö. Tiira sai lähtöpassit sieltä kiveltä. Joo, uusi Kukkulan kuningas on kalalokki. Asteikolla ykkös kymppiin, niin minkä arvosana annat tälle leiripaikalle? Aika korkea. Varmaan 9. No, kyllä aika hieno paikka. Tosi kirkasta vettä nytkin tässä. Kun aurinko paistaa, niin näkee hyvin. Joka puolella näkee pohjaa. Vähän niin kuin selkämeren vettä. Kyllä tosi hieno paikka. Hieno aamu. Ootko varma, että noin leivillä jaksaa lähteä melomaan? Tässä voi olla pieni kärhämä vielä, että mä saan nää syötyä. On kyllä aika... Nyt on jämäkkää tavaraa. Siinä on pari kaloria. Jätin jämäkkää ja päällä vielä niinku kirsikka koristeena. Alkaa aamupala ole kohillaan ja maisema on aika hieno. Tällaiset lyhyet viikonloppureissut tekee kyllä aika hyvää. Aika mukava kyllä aina. Varsinkin tää Saaristomeren täällä melontapaikat, niin on kyllä aika huikeita kyllä. Aika pieneen vaivalla pääsee ja näkee kyllä tosi paljon hienoja paikkoja. Melkoinen ralli. Tultiin samalta seisomalta tai istumalta oikeastaan. Aikamoiseen vastatuuleen lykättiin. Ei yhden yhtä pissataukoa. Eikä mitään. Oli kyllä aikamoinen. En tiedä, täytyy katsoa paljonko tuli kilometrejä, mutta kyllä on jalat aikamoiset pökkelet. Joo. Aivan koko ajan vastatuuli. Mut huikee keli. Oh. Ihan hyvää keskivartalo-reeniä kyllä. Varsinkin kun Antti tuli vielä ilman polkimista. Ajattelin aamulla, että en jaksa alkaa säätää, että kyllähän se nyt siinä menee, että ei tuon paha matka on. Montas tuntia me tultiin. En uskalla edes katsoa.
aamupalan voimin ja yhdeltä istumalta.